Heipä hei arvoisa videon katsoja. Me teemme nyt ruokaa. Me teemme grilliperunat voitilli yhdistelmällä. Tää on aivan mahtavaa. Mä sanon tätä makkarapsykoosiksi, koska yleensä tätä on aina syöty silleen, että tuohon on laittu makkaroita ja sitten on laittu uuniin. Mutta nyt mä meinaan laittaa tämän pannulle, koska mä teen sitä ensin, sitä ennen pannulla. Tämmöisen viljaporsaan grillikompoa, missä on vileä pihviä ruohosipulilla ja sitten tommosia raakamakkaroita, mistä mä en tiedä, että tossa on sitten se, mitä se on niin sanotusti olevinaan. Eli joo, tää on nyt ihan tämmönen extempore juttu, tää oli tarjouksessa, nää menee huomenna vanhaksi ja sitten sai niinku 3,50 € tän paketin. Niin se oli vähän semmoinen tarjous, mistä ei voi kieltäytyä. Jotenka tämä, ja sitten mä sain vielä tuon grilliperunat naapurilta, niin eiköhän siinä sitten laita pannu kuumaksi niin sanotusti. Pannu on pesty, pannu on valmis, ja eikö sit vain tuosta laitetaan vielä oikea levy kuumaksi. Se tosiaan tulee nopeasti kuumaksi ja sitten me mietitään sitä, että pitäisikö näiden kanssa laittaa rasvaa. No kyllähän näiden kanssa laitetaan rasvaa nimittäin ja koska. Meillähän on täällä ihan oikeaa voita. Ihan oikeaa, aitoa, normaalia, luonnollista voita. Ei ole mitään margariinia, ei ole kisaraadesta tehtyä. Tämä on kyllä arlaa, mutta tämäkin oli tarjouksessa, niin en voinut kieltäytyä, oli vain 2 €. Ja tässä on nyt tällainen vinkki. Miten tätä kannattaa ottaa? Sitä ei kannata rupea kaapimaan, niin kuin mä olen tehnyt aikaisemmin. Sitten mulla välähti. Käytämme juustohöylää. Ihan totta. Juustohöylällä. Ette nyt näe tätä operaatiota, mutta näette tuloksen. Juustohöylällä täältä vain otetaan kuin juustoa. Ja mitä siinä näyttää olevan? No siinähän on voita tullut juustohöylällä. Sellainen laitetaan tuohon keskelle pannua. Tämä on tuon sivuun siksi aikaa. Ja itse asiassa en varmaan enempää. Tai no joo, jätetään toi voi tuohon, koska se voi olla, että me vielä tarvitaan sitä. Ja sittenhän meillä ei ollut valmiina tässä lasta. Nyt on. Käytämme lasta. Levitetään tää voi tyylikkäästi tänne pannulle. Ja näähän siis on ollut pyöreästi 1,5 tuntia tuossa huoneen lämmössä ennen kuin. Ja kumman mä teen nyt ensiksi? Laitaks mä ton noi lihat vai laitaks mä nyt noi makkarat tästä eka? Kummin se kannattais tehdä? Tää on sellaisia asioita, mistä niinku kansakunnat riitelee keskenään ja perheen sisällä käydään kauheita sotaa. Joo, no ei tässä hirveesti näin kyllä oo. Hei, mullahan on semmonen... Miks mulla on semmonen... Otin juttu täällä. On. No, otin täällä. Ottimet. Ja otetaan tuo muovi tässä kokonaan pois. Se voisi olla jo, että löytyisi vähän parempi paikka tuolle kameralle, mutta menemme nyt näin. Eli laitetaan nämä makkarat ihan ekaksi tänne. Tämähän onkin kiinni kaikki. Nämä olisi kivasti. Oi vitsi, mikä pelastus. Katsokaas. Laitetaan ne tonne pannulle ihan tollasenaan. Mä en tiedä yhtään mitä tää on. No ihan hyvä tuoksu. Makkaralle tuoksuu. Nakataan ne tohon järjestykseen noin. Ja koska tuossa pannulla nyt näyttää sit kuitenkin olevan tilaa, niin me voidaan nyt sit myös noin pihvit laittaa sinne. Näähän itse asiassa on vähän tämmösiä niinku lihapaloja enemmän. Näitä varmaan voisi vähän puristella ja
taitella ja väänellä ja käännellä, mutta tota, tehdään se tuossa pannulla. Nämähän on siis maustettuja. Tämä ei ole nyt sellaista niin naturel, niin kuin mä yleensä pihvini teen. Sitten mä en voi tuolle Nessullekaan antaa yhtään tästä, kun tässä on tuossa maustetta. Mutta hei, nämä oli edullisia ja mä halusin testata tämän boksin, niin mitä jottei. Nämä on kai niin kuin ihan tämän kesän tai kevään uutuuksia. Tämmönen grillipaketti. Mä en muista, että mä olisin tällaista nähnyt vielä viime kesänä, mutta en mä näitä hirveästi, muuten viime kesänä ei tullut kyllä grillailtuukaan paljon yhtään, niin näitä tota, pakettejakaan ei sillä silmällä katsellut. Joo. Sehän nää nyt on tosiaan tämmösiä möykkiä, koska nää on tämmösiä. Mutta kyllä ne tuossa lämmössä sitten tasaantuu, vaikka nämä nyt on ollut huoneen lämmössä, mutta ilmeisesti ei ole vielä tehnyt tehtävänsä. Mutta täällä sitten huone jopa liian kylmä. Joo. No niin, katsotaan, että se nyt näyttää tuossa. Mä en tiedä, laitois mä nyt liikaa sit kuitenkin sitä voita, mutta en mä varmaan laittanut. Nää nyt on tämmösiä ihme möhmäleitä. Mä en sit tiedä, mitä tää kuvaa. Ai niin, tässä pitäisi olla ominaisuus, jolla mä voin kääntää tän takakameran lennosta. Onhan tää Samsung, eli tässä on tämä hieno juttu, että mä voin tehdä kaikkea kivoja juttuja tällä vähän vapaammin kuin noissa asuksissa. No niin. Tosin siinä se takakamerasysteemi oli ihan täysin lennossa käännettävä, ihan mihin tahansa asentua. Mut joo! Joo, ilmeisesti asus lopetti ne Filipit kokonaan, niin minäkin sit lopetin asuksen. Mä menetän tässä nyt tietenkin sit sen, että näissä ei ole enää puheluiden tallennusta automaattisesti, niin kuin kaikissa asuksissa on. Niin nyt tähän pitäisi semmoinen ulkopuolinen softa asentaa sitä varten. Ja no se ei ole kallis kyllä, mutta se on maksullinen ja se laatu ei todellakaan niin kuin päätä huimaa. Ajatellen sitä, mikä se oli tuossa asuksessa. Se oli tosi, tosi hyvä se natiivitallennus ollut. Joo. Laitetaan tolleen ei muuten saisi tehdä. Laitetaan nyt no neloselle vaikka. Ei nyt ruveta polttaa näitä. Ja sitten kun nämä lihat on valmiita, niin sitten mä laitan ne potut tähän samalle pannulle. Joo, vielä ei ole ihan sit kuitenkaan grillikausi alkanut, vaikka tämmönen boksi tuli hankitukset. Tässä menee jonkun aikaa vielä ennen kuin grillit on tullut. No kyllä ne tässäkin tulee. Ja sähkögrilli on periaatteessa sama kuin tämä, niin se on vähän sillä lailla, että miksi. Ehkä jopa viikonloppuna voisi olla tämmönen chanssi, mutta itse asiassa ei oo. Ei ole. Nyt viikonloppuna ei taida olla, koska siellä on hampuvaurio, niin sinne ei kannata sit mennä. Joo. Nää on kiinni ja silti pystyy kääntää, ihan kiva. Noin. Okei. Okay. Oishan näitä pitänyt varmaan vähän hakata tai jotenkin laittaa vähän tasaisemmaksi. Tässä on nämä pari, mitkä on ihan okei, mutta sitten myöskin, no joo, en tiedä mitä mä selitän, ihan hyvin mä näyttää olevan. Ja syöjiä on yksi, niin tää kyllä riittää hyvin. Joo, hei, laitaas toi hurisemaan, tässä sen verran tulee tuota savua. Kyllä se on tehokas. Vaikka se on korkealla, mutta se on tehokas. Siellä on semmoinen aktiivihiili,
suodatin tuolla sisällä. Et tota, kerrostalossa hormiin ei saa laittaa, niin jätetään näin. Se on muuten silloin, kun pihvit savuttaa näin paljon, niin se on merkki siitä vain, että se pannu on liian kuuma. Siis niin kuin ihan liian kuuma. Ja näinhän mulla nyt tässä on, kun tää nyt unohtui ikään kuin tohon kutoselle. Näin ei saisi tehdä, niin kuin mä aikaisemmassakin pihvivideossa sanonut. Näitä ei saisi painella, mutta kun ne on niin epätasaisia, niin se on ihan se syy, miksi mä nyt näitä joudun tuonne puskeen tuonne pohjaan, tai tuonne pannun pohjaan. Makit alkaa tai makkarat alkaa kovenee jo kypsymään. Toivottavasti hyvää rasvaa näitä nyt ohjata vähän sinne, että ottaisi vähän makua sieltä. Joo. Hei, mä palaudun sit, kun mä rupean tekemään noit perunoit, niin katsellaan sit myöhemmin lisää. Eli täältä. Täp. No niin. Sitten olisi näiden perunoiden vuoro, mä kippanen tuohon pannulle. Mä en nyt pysty näyttää sitä, koska, sori, ei oo kuin kaksi kättä. On sentään vielä kaksi kättä. No niin. Se on nyt siellä sitten ja tota... Nyt mä pääsin kuvaamaan. Kuvataan sitten. Siellä se on. Rikoitaan tuo. En laittanut voita lisää, koska ne itsessään on siis voita ja rasvaa. Ja näähän on siis kypsiä, että tota, nää ei tarvi kuin lämmittää sen. Noi, oho. Voidaan varmaan sammuttaa tää meteli tuossa tästä näin. Nää tuskin tässä nyt pystää sen enempää savua. Onko ne kyllä aika paljon savua? Nää kyllä aika hyvin imee ton rasvan. Mikä tässä oli, niin tota... Aika äkkiä menee kyllä sisuksiin. Et aika kuivia nää on. Ilmeisesti. Tää on vähän miten sattuu tää mun pannuni. Pannu! Tossa on toi ruoka, toi lihaosasto. Se on aika jepa jepa jees. Sit mä otan tuolta pakkasesta vielä, niin tota... Mulla taitaa olla siellä semmosia uunivihanneksia. Mä en laita niitä pannulle, mut mä laitan ne tota noin niin tonne mikroon. Ei kun hei, mullahan taitaa olla Kiinan kaalia. Ja mä taitan sen Kiinan kaalin vetästä tässä niinku... Näitten ruokien yhteydessä, kun mä näitä popsin tässä illan mittaan menemään yön. Sitä on muuten huomannut, mulla ei ole rannekelloa. Se johtuu just siitä, että mä nyt tähän Galaxyin halua asentaa Huaweiin Health-sovellusta, vaan tota, mä hankin sen Galaxy Fit 3 aktiivirannekkeen sitten. Koska se, siinä on ihan riittävät ominaisuudet, se näyttää kellon ja siinä on ajastimet ja sillä voi hallita mediaa ja näin poispäin. Niin sen mä tuun nyt sitten tilaamaan, kun mä vaan löydän kaupan, mikä sitä myy. Taisi olla ProShopissa, pitää katsoa vielä, että oliko se ProShopissa. Ja sitten vähän niitä värejä, että olisiko valkoinen kivempi kuin musta. Tai se taitaa olla kyllä harmaa nimellä. Joo, nyt nääkin alkaa ihan just oleen. Että ei tosiaan tarvi kuin lämmittää, nää on kypsiä. Mut suosittelen tällaista aterian grilliperunat, voitilli. Tää on ihan 5x5, ihan oikeesti, tää on siis ihan parasta. Joo, Nessu.
Nessu sai tos just se herkkua. Se sai semmosen, oliko se nyt tonnikala rapu yhdistelmä, semmosen pikkupoksin herkkuja. Kun mä en nyt voi sille näitä lihoja antaa. Se on tosi sääli. Yleensä se, kun mä teen lihaa, niin kun mulla on se naturel, niin siitä Nessu aina saa, mä leikkaan sille aina semmoset biitit, niin se saa. Mut joo, ei kai siihen. Nyt tää näyttäis olevan valmis. Mä en sanon, että se on valmis. Me voidaan tehdä sormitesti. Että se on lämmin. Kyllä se on itse asiassa kuuma. Ruoka on valmis. Mä joku 5-6 minuuttia vielä pyörittelin näitä tässä pannulla ennen kuin täsi sen jälkeen, kun mä lopetin aikaisemman tallennuksen, niin joo. Ja nää on nyt on 4-5 minuuttia ollut tossa ja nyt se saa olla tuolla jälkilämmällä tossa. Vielä hetken, niin mä teen ne Kiinan kaalit ja sit mä rupeen skruudaa. Ei kai siinä, hei! Tehkää itse. Nykypäivänä tää on niin helppoa. Siis ei tarvi kuin lämmittää. Siis oikeesti. Tää niinku oli raaka makkaraa. Miltä toi maistuu? No mä teen siitä sit makutesti vielä erikseen, mutta katsotaan kohta täältä. Tähän taas hetkeksi. No niin, ja nyt mä olen päässyt pöydälle. Siinä on kattaus. Hitsi vielä mä huomasin sen, että mulla ei ole sinappi, joten nyt makkara tulee ilman sinappia. Ketsuppia mä laitoin vähän perunoille, koska täytyyhän sitä nyt olla. Kiinan kaalia on vaikka kuinka paljon, itse asiassa toi on aivan täynnä niitä. Mutta sitten vähän, totta kai kurkkua siihen putsattiin toi juusto höylä, niin kurkulla leikattiin sillä nyt näitä nättejä palasia. Okei, pistetään, joo, ei kai siinä. Mä laitan teille tähän näin. Tässä on kauhean haaleat värit, että näitä täytyy kyllä vähän sitten tasapainottaa jollain tuolla videoeditissä. Mutta joo, hei, makkara, se kiinnostaa meitä kaikkia. Liha on lihaa, mutta toi makkara, se on äärimmäisen kiinnostava. Jotenka näin. No joo. Makkarahan on tässä. Mä mietin tossa, että onko tässä joku semmonen kuori, mikä ei ole niin kas hyvää, mutta eiköhän tää ihan hyvää ole näinkin. Hei! Lihaisa makkara! Hei! Mitä tää tämmönen nyt on? Eikä vaan toi pannulla ollut päällinen, toi mikä on pannulta tullut tuohon päälle, niin se ei ole ainoastaan nyt se makua tuova osuus, vaan siis tää sisällä oleva liha. Missä se on? Tarkenna. No. Niin se on niinkos, niin tässähän ei ole automaatti tarkennusta edessä, joo. Mutta ei se mitään. Se on kuitenkin makkaran näköistä. Nyt mä laitan tän kokonaan suuhun. Se ei näytä hienolta, mutta mä saan silloin kaikki maut täältä. Ja näitä on vielä paljon. En mä näytä kaikki tässä meinaa syödä, mutta mä laitoin kaikki tähän. No niin, anyways. On. No, tässä on jotain sorisoa tai jotain semmoista ihan vähän. Mä sanoisin näin, että niin kun, tää ei ole oleskaan tulista, mutta tässä on tulisen maku hieman. Semmoinen niin kun lapsiystävällinen tulisuus, jos näin voi sanoa. Tosi hyvää. Mites perunat on onnistunut? No. Okei.
vanhalle tekijälle ei tuo mitään uutta, mutta todella hyvää liha. Okei. Sanotaan nyt makkaralle 5/5. Se on tosi hyvä. Se on niin kuin... Mä en tiedä, onko näitä pelkästään myynnissä, mutta HK, hei. Ja just on kokoisena. Sitten se liha. Mä taidan ottaa tästä haukun, vaikka mulla on tässä hyvä veitsi, mutta joo, okei. No, tää ei ole millään tavalla yllättävä. Tää nyt on tämmönen. Ei tuo mitään yllätyksiä mukanaan. Varmaan parempaa voisi olla just grillillä. Että se ei ole näin kypsä. Tää on nyt sitten niinku possua. Niin possua nyt ei saisi muutenkaan syödä mitenkään rareena tai mitenkään muutenkaan sillä lailla. Että se pitää olla aina kypsää, mutta silleen niinku, että vähän löysempää se saisi ehkä olla ihan hieman. Okei, joo. Toi oli, nyt tulee se hyvä ja maistuu kaikki. Tää oli ehkä tää toinen puoli, jos puhun nyt ruokasuussa, on vähän liian ohut. Niin siihen ei oikein kerännyt mikään maku tulla. Etsitäis täältä vähän tuhdimpi. Olisiko tossa? No niin. Toisenlainen tästä niin kuin näkyy, että tässä on tuot läskiä. Se läski on aina hyvä, koska siinä on se mauste. Kaikista parhaiten jäänyt sinne ja tässä nyt näyttäisi, että tässä olisi. En tiedä muuten, onko sitten kuitenkaan. Onko sitten kuitenkaan ihan läskiä tuo, mutta maistetaan. Joo. Aivan eri. En tiedä mitä lihaa tää niinku on, että mistä kohtaa possu on otettu. Mutta kyllä sillä on syynsä, että minkä takia se on semmonen niinku iso palavaa lihaa. Eikä niinku semmonen pihvinmuotoinen. Että kyllä se niinku on heti paremman makuinen, kun siinä on vähän niinku eri niinku asteita kypsymisellä semmoisia sattumia ikään kuin. Ja mä en nyt edelleenkään tarkoita sitä, että syökää ihmeessä possua jotenkin mediumina tai muuta vastaavaa, niin ei saa tehdä, koska siellä on oikeasti sitten ne kaikki salmonellat sun muut voi tulla sieltä hyökimään. Mutta tää on hyvä. Kyllä tää hyvä on, mutta ei tää mitään 5/5 ole, että mä annan tälle sellaisen suhteellisen normaalin neutraalin 3/5, että niinku tää on hyvää, mutta niinku ei yllätä millään tavalla. Toisin kuin noi nakit, nehän on todella hyviä. Että tää kompo yhteensä, niin jos on 3/5 pihvi ja sitten 5/5 nakki tai makkara, niin kyllähän se sitten on aika hyvä semmoinen yhdistelmä. Suosittelen kokeilemaan. HK on tuommoista grilliboksia, pientä grilliboksia. No määrällisesti niin siinä on vähän ehkä liian vähän. Et makkaroit saisi olla enemmänkin. Nämähän menee niin kuin yhden ihmisen suuhun samanteen, kun tietää mitä herkkuu siellä grillissä on, niin se osaa mennä sieltä varastelemaan. Mutta että jos sitä saisi vähän lisää, että ehkä kaksi noita tuommoista makkara juttuja, missä ne on kiitoisissa, että olen hauskasti piirrettymäisesti. Joo. Kokeilkaa ihmeessä. Tämä Atrian juttu, niin sehän on 5/5 jo aikaisemmin mainittu. Että joo, syökää. Syökää ja syökää lihaa. Unohtakaa ne kanat ja kaiken maailman älyttömyydet. Lihaa sen täytyy olla, sen pitää olla possua, sen pitää olla lehmää. joo, syökää terveellisesti. Ja liha on terveellistä. Katsokaa minua esimerkiksi.
Tällainen valioyksilö tulee vain silloin, kun syö lihaa. Täältä. Tähän. Ai, ai.